Morjesta. Aamupallaa saa syö ja mitä se kello on? No, ei se kello näytä. Se on jotakin 6:30 varmaan. Näin lomalaiselle se on aivan hirviä aikainen aika. Tuossa karsinogeeneja pikkusen ja tietenkin ruisleipää, että kahvi ottaa tuossa noin. Ja sitten kaveri on tietenkin täällä minulla. Joo, me lähdetään tästä Helsön satamasta nyt pois. Me se yksi tuulipäivä piettiin tässä ja 25 mailia olisi siellä Jurmoon. Siellä ei ole koskaan käyty, niin se kyllä kiinnostaisi käydä, mutta katsotaanpa nyt, että minkälainen tuossa tuo keli on, että mennäänkö me Jurmoon vai jatketaanko matkaa. Todennäköisesti mennään nyt siihen Jurmoon. Sillä näin aikaisesti ollaan liikkeellä, että jos siihen Jurmoon pysähdyttää, niin keretään sitten vähän käydä tutustumassa siihen ja huomenna sitten jatketaan joka tapauksessa matkaa. No niin, Helsön satama jäi ja kiva on kyllä satama, ei voi kyllä valittaa tästä satamasta. Pojat oli sitä mieltä, että tekemistä löytyy. Siinä pystyy minigolfia pelaamaan ja sitten petankia ja sitten sitä mölkkyä. Jos haluaa niin ruokakaupassa käydä ihan kunnon ostoksilla, niin sinne tulee joku 7 kilometriä matkaa. Ja tuosta pystyy polkupyöriä vuokraamaan. Olikohan se vitosen nyt pari tuntia. Niin ainakin sillä pääsee polkupyörällä sitten käymään kaupassa. Siinä tosiaan se köökkäri tuolla toisella niin eteläpuolella, niin, tai sehän on käytännössä keskellä köökkäriä, niin siinä on semmoinen K-marketti, niin siitä saapi ruokaa. Niin isompia ostoksia pystyy tekemään siinä. Mutta meillä tosiaan on 25 mailia pelkästään vaan siihen Jurmoon. Kello on nyt tasan 8. Niin meillä nyt ei pitäisi kovin kauan mennä. Mitä meillä tuulee? 6 tuulee tällä hetkellä. Ja sivumyötäinen tuuli, jostakin saa 20 tulee ehkä tuuli, sitten kun lähdetään tuonne oikeaan suuntaan. Nythän me mennään ihan väärään suuntaan. Se on tämmönen tosi kapia lahti, mihin tullaan. Siinä oli yksi puolalainen purjevene, iso purjevene, niin sekin kävi tuolla pyörähtää aika kaukana. Ja jossakin vaiheessa rupesi jo miettimään, että saapa nähdä, että rupeako tuo kohta ottaa jo pohjasta. Ei, kyllä ne pääsi sillä. Mutta katsotaanpa, onko tämä reissu miten tapahtumarikas. Saahanko vauhtia ja mitä saadaan? Mihin suunta tämä? Joo, vetäisin tuon maston isopurjeen pihalle tässä vaiheessa. Ja ollaan saatu melkein kaikki laitettua, niin leputtajat tuonne perälle ja kaikki köydet on suurin piirtein oikeassa paikoissa, niin silloinhan sitä pystytään ruveta purjetta suunnittelemaan pihalle. 10 tuulee. Se näyttää, että se on melko sivutuuli sitten tuossa sen noin 20 mailia. Että voi olla, että meillä ei ihan kaikki purjet oo sitten, jos näin kova tuuli on päällä. Mutta kyllä me nyt vejetään silti toi iso rulla kenuakin tuolta vielä pihalle. Niin me teemme. Lähetäänpä tosiaan menemään teidän kanssa tuohon suuntaan noin. Niin. Katsotaan, monetako ollaan siellä. 8:00 me lähdettiin ja nyt on 16 minuuttia mennyt siitä. Joo, kivassa takamyötäisessä. 6 ja 7 välillä mennään. Aaltohan tässä ei ollenkaan, kun se on tuossa toi köökkäri vielä suojaa aika hyvin. Ja ilmeisesti tuolla kun lähdetään vähän sitten tuonne enempi avomerelle, niin siellä saattaa olla sitten aaltoa jonkun verran. Kattelin ennusten mukaan jotakin 1,30 metriä olisi.
ehkä sillä on ne isommat, voi olla jotakin lähelle 2 metriäkin jopa. Mutta se tulee sivusta se aalto, niin se ei ole pahaa. Tai ei ainakaan niin paha kuin, että se tulisi suoraan eestäpäin. Tuossa on se merimerkki. Mulla oli pitkä yksi merimerkki hukassa, että mistä mä sen löin. Se olikin semmonen niin pikkun, että eihän sitä nähä. Semmonen kyllä täytyy sanoa tästä venneestä, kun tää nyt on niinku 3. kesä meille. Kun purjehittaa tällä. Niin nyt on niinku ruvennut, niinku viime kesänä jo jossakin vaiheessa, silloin kun mentiin, oikeastaan silloin kun vietiin tätä venettä sinne Taalin tehtaalle, niin silloin oli vähän kovempaa keliä. Niin silloin rupesi tulla semmoinen pieni luotto tähän venneeseen. Ja nyt tämä kesä, mitä ollaan menty, niin aina vaan tuntuu niin paremmalta ja paremmalta. Olen oppinut vähän pikkuhiljaa niin tuntemaan tämä venne, että miten se käyttäytyy missäkin kelissä. Mä taisin joskus kauan sitten niin sanoa, että se varmaan se 5 vuotta ainakin menneet, että oppii tuntemaan sen venneen. Tämä on nyt on niin 3. kesä. Ja jotenkin tuntuu, että niin vaikealta tuntuu, että olisi niin helposti vaihtamassa pois tätä. Että tässä on niin moni asia on semmoinen, mikä tekee tästä semmoisen helppokäyttöisen ja mukavan venneen. Ja mitä tuossa tuommoisia vanhoja merimiehiä, kun näkee purjehtijoita, niin moni on sanonut, että on kyllä niin kestävän näköinen vene ja tehty tuonne isolle vesille. Ja isolta vesiltähän tämä on tullut kyllä. Niin sekin on niin vahvistanut sitä omaa käsitystä, että on semmoinen vakaa ja kestävä oloinen vene. Tuolla. Meidän eilen menee semmoinen puolalainen 23 metriä 6 ja 6 metriä leveä. Semmoinen iso purjevene. Niin olisipa jännä saada kiinni se. Se menee jotakin 4. Ja me mennään 7 ja 8 väliä nytte. No niin, kyllä nyt jännittää, kun se menee tuolla se iso puuvene tuolla eellä. Niin. Jos me saatais kiinni se. Se joka tuon näkyy tuolla. Tuolla näkyy jo. Näättäköhän te sitä? Tuolla se menee kumminkin. Nyt toivotan, että se ei käännys uuttohon, nimittäin uutto näkyy tuolla noin. Että jos se jatkais matkaa tuonne samaan suuntaan kuin mekin, niin ajatellaan vaikka, että se menisi Hankoon. Mun mielestä uutto ei välttämättä tuon nuisolle laivalle ole edes semmoista niinku virallista paikkaa, mihin se pystyisi parkkeeraan. Toki sehän voi jatkaa matkaa tästä tuonne Virroon, kun se on puolalainen on tuo alus. Niin. Tai vene, laiva, purjevene. 11 mailia enää meillä jäljellä. Mukavaa sivu tulee vejetään menemään. Otettiin tuo masto iso pois jo aikoja sitten. Ja kallistui niin paljon. Vene ei oikeastaan kulkenut ehkä puolisolomua luempaa. Ja laita oli tuolla veen alla. Niin eipä sitä silloin kannata mennä väkistä. Onhan se venekin paljon kovemmilla. Silloin. 90, eli suoraan sivulta tulee tuo tuuli ja 8 ja 9 välillä tuuleen. Noin lähelle me päästiin sitä. Jos me uuttoille olisi menty, niin helposti olisi saatu kyllä kiinni sen. Ja saavutettiinhan me sitä siis monta mailia. Mennäkö hyvin? Paljon tuulee? 10 metriä sekunnissa. Paljon kuljetaan? 7 kuljetaan. Ja suunta on oikea. Joo. Paljonko matkaa enää jäljellä? 2.29. Ei oo pitkästi meillä enää. Niin ne vaan kato nuoret pojatkin oppii purjehtimaan. Pikkuhiljaa. Vääntävät. Haluavat itse ohjata. Ei kuulemma autopilottia tarvita. Mutta meillä enää pitkästi on, niin varmaan kohta ruvetaan noita leputtajia ainakin jo järjestelee oikean mittaan. Ja katsellaan, että on peräkövet löytyy ja keulaan kato toi koukkusysteemi, niin
otetaan sekin. Ja... Niin aika kovasti tosiaan tuulee, kun 10 metriä sekunnissa ja se ilmeisesti on vielä sivutuuleen pitäisi parkkeerata, niin saapa nähdä. Se ei varmaan peräellä silloin onnistunut, niin sitten mennään keulaeellä. Vetää sen purjekin sisään, milleko joutui, kun se tuli tää jurmo alus tuli tuohon, niin sitten sieltä tulee purjevenekin vastaan, mutta katsotaanpa miten tämä nyt sitten onnistuu. Me varmaan hiastetaan vähän vauhtia, niin se pääsee menemään tai tehdään joku ylimääräinen ympyrä tässä. No niin, mehän ollaan rannassa, mutta ei kovin hyvin. Siinä kävi sillä, että me saatiin tuo poijun kyllä kiinni. Vaan sen sitten jostakin syystä niin tämä köysi roikku tuolla mereessä, niin se on nyt tuo keulapotkuriimassu sinne. Sen köyve. Ei vissiin tältä puolen taida näkyä. Läpi. Ei. Se ei enää liiku mihinkään tuo keulapotkuri. Niin semmonen kävi meillä nyt. Siinä jostakin syystä niin se pääsi tosiaan putoamaan tuonne mereen toi köysi ja se sinne sitten. Sinne upposi. Mutta tuosta naapurivenneestä käy kaverit hakkeen meille soutuvenne, niin saadaan vietyä tuonne yksi köysi lisää ja sitten, että saataisiin tuo veto pois tuosta keulapotkurista. Toivottavasti ei hajonnut. No niin. Hei, mehän saatiin se. Saatiin pois se. Eikä tullut köytenkään mitään jälkiä. Kerrankin oli noista sulakkeista jotakin hyötyä. Että se oli kato polttanut sulakkeen siitä kellopotkurilaitteesta. Se on Atrikapani 335 amperi sulaki. Ja semmoisen polttanut. No minulla tuo sulake, niin mitä oli niin siihen tilalle, oli laittamaan 160 amperinen sulake. Pitää jostakin nyt hommata sitten vähän isompia noita sulakkeita. Tämä venne oma järjestelmä taisi olla 220 amperi, 240 amperi sulakkeella. Sitten tuo kellopotkuri, niin en olisi ikinä kuuna päivänä arvannut, että 335 amperi sulake. Mutta nyt on nähty tämä jurmo. Että kyllä tännekin saa venneen parkkiin. Se oli sillain niin hyvä, että se kato, kun se tarttuu kiinni sinne. Kun olisi tarttunut kato puoli metriä myöhemmin, niin se olisi ollut sitten siinä meillä tämä vene. No, mä testasin, niin potkuri toimii hyvin siinä ja tuntui, että ei ole mitään. Vaikka se oli tosi kovalla veolla. Mutta Ja lähtä palauttaa soutuvene. Tuonne. Mutta kaikenlaista sitä voi sattua. Ihan tommosessa, niinku kaikki oli... Meni siihen asti niin meni hyvin, ei siinä ollut mitään ongelmaa, vaikka kovasti tuulikin. Että se oli sillain niin ihan hallinnassa tämä homma meillä. Että vaikka ulkopuolista saattoi näyttää, että poikittain tullaan, mutta se oli hallinnassa, kun se tuuli sillä, että me saatiin se keula piettyä siellä. Sitten kun olisi perää saatu, niin sitten olisi vaan kirrattu se tuo keula. Mutta eipä sitä paljon kirrailtu. Jaa, meillä on tuo ystävyysviiri, sen voisi melkein. Pois. Mutta jurmossa tosiaan niin tässä on yksi laituri, niin menee tällainen pitkä laituri ja poijuja on tässä. Ja meidän vene ainakin tänne niin melkein päähän niin hyvin mahtuu, siis syväyksen puolesta. Sitten tuolla on noita kalliokiinnitteisiä tuolla puolella, tai missä ne on jossakin kivien välissä. Saattaako siellä jotakin pollareita olla tuolla. Niin ne on laittanut perästä kiinni sen ja keula eellä. Mutta tuo oli ihan uusi kokemus kyllä, että se oikeasti voi mennä tuo köysi tuonne keulapotkuriin. En olisi ikinä kuunapäivänä uskonut, että semmoinen voi tapahtua. Vaikka se tietääkseni on kelluvaa tuo köysi, mutta mä en nyt testaa, että onko se kelluvaa. Jos se ei ole kelluvaa, niin mä en tiedä, pitääkö siihen hommata kelluvaa. Mä just yksi päivä tuossa poristin, että venneessä näitä varusteita, niin se mistä en luopuisi ihan helpolla, niin on just tuo keulapotkuri. Niin nyt sitten ajattelin, että varmaan meni rikki, kun kerkesin kehua sitä. Mutta ei onneksi mennyt.
Mutta kävästäänpä katsotaan, onko tuolla mitään. Ja jos ei ole, niin sitten siellä ei ollut mitään kuvaamisen arvosta. Mutta tämä satamahan se ainakaan kiinnostaa ainakin minua aika monestikin, että miten sinne kiinnittäyttää. Ja tuossa mitä poriisin muutamien kanssa, niin olivat sitä mieltä, että se on aina kuulemma täällä uuttoisa, ei uuttoisa kuin jurmossa, että se sivutuulia kovaa. Me ollaan tuonne kyllään päin kävelemässä, niin kävästään siinä kattoon. Tuossa on semmoinen se satamakonttori, siinä on semmoinen pikkuinen puoti. Siinä oli niin hirveänä vaan porukka, niin kehännyt kysyä, että saanko ottaa pikkupätkän videota. Niin me käydään sitten palatessa, niin mä katson vaan, että jos siitä saisi pikkupätkä ottaa videota, niin näkis sitä tarjontaa suurin piirtein sitten, mitä siellä on. Eihän ne näissä koskaan halapoja ole, mutta kova homma se on lähteä kuule hakemaan se tavara tänne. Kyllä se nyt sillä lailla ymmärtääkin. Ja lähdepä itse tästä nyt yhtäkkiä niin City Markettiin tuo jonnekin, missä liian lähi on. Ei sekään helppo homma olisi. Tämmönen pieni puttikki täällä on tällä jurmossa, niin 21 asti on auki ja satamakonttori. Oliko se 22 euroa makso yö tuolla veneellä. Mutta kiitoksia kaikille, jotka jaksoi tämän lyhyen matkan meidän mukana olla tänne jurmoon. Se ei paha matka ollut 25 mailia, mitä meillä meni reilu 3 tuntia. 7 suurin piirtein tuntiin. Niin. Mutta laita kanava tilaukseen vaan, jos nämä minun höpinnät ja meidän perheen jutut kiinnostaa. Näyttää, että täällä vaikka on semmoinenkin päivä, että ei mitään pitäisi tapahtua, niin siltikin aina tapahtuu.